Kylkää. Ei nyt enempää, ei nyt enempää. Jonin vuoro. Ihan siihen kylkää vaan. Kylkää vaan. Meikä vuoro. Meikä katsotaan. Me mun pitää yleensä. Swing åter. Ai vittu! Hei! Anna mennä hei! Hei tuu se Mikko! Ei nyt Jari, ei! Anna siihen valo lähelle. Anna mennä tohon ove. Hei! Tokalaisen jälkeen anna mene kokeilemaan. Tuu Ei vitsi! Muistakaa ei lasee paskaksi. Ei, laseen. Hei nyt loppu. Tuo kuuluu vitun kova ääni. Listot lähtee ihan vitusti. Ei, hyppää katolle. Tää on vähän kuin trampoliini. Tuo kuuluu saatanan kova ääni. Hypätään kuin trampoliini. Hei! Heti kun on hampaa. No mie kokeilemaan. Come on. Emme mulla on kukat. Tuo nyt lyö. Mennään täältä takapaksi. Yksi lyönti. No anna mieleen. No niin.